kuinka käytät MindMeister-mielekarttaa. Siirry tuohon mielekartan osoitteeseen ja nyt vähän selaimistasi riippuen saat sitten kartan näkymään joko kokonaisena tai osan kartasta. Tässä on nyt hyvinkin tämmöinen isokokoinen kartta näkyvissä. Tuolta sivun alalaidasta löydät liukusäätimen, jolla voit muuttaa kartan kokoa pienemmäksi tai suuremmaksi. Ja voit liikutella karttaa tarttumalla hiiren kanssa tuonne kartan sivuun ja raahaat sitten sitä sopivaan kohtaan. Voit halutessasi tulostaa kartan ja voit valita useista eri tiedostomuodoista, mikä sopii sinulle parhaiten, ja voit tuoda tuon kartan omalle koneellesi ja katsoa sitä sitten esimerkiksi PDF-muodossa. Ja halutessasi voit myöskin editoida MindMeister-karttaa, mikäli se on jaettu editoitavassa muodossa. Ja pääset tuolta MindMeister-kartasta luomaan itsellesi käyttäjätilin. Ilmaisella käyttäjätilillä saa yhtä aikaa olla muutamia karttoja. Ja jos se ilmainen kiintiö täyttyy, niin sieltä voi sitten omalle koneelle siirtää talteen näitä karttoja. Ja näitä MindMeister-karttoja voi myöskin jakaa sosiaalisen median kautta kavereille.